Morjesta Jukka, mitä värkkäät? Terve. Yritän iskeä Alisaa. Näyttää melko haastavalta. No ei itse asiassa. Mä oon datanomi. Siinä oli oikeeta Futagia musta iskemässä Alisaa. Ja mä varmaan hommaan oikeesti oikein kameran, tää puhka alkaa olemaan aika paska. Et sit kun mä saan rahaa joskus kahden sekapäivä, niin mä hommaan kameran. Mutta tänään me tehdään eeppinen video taas pitkästä aikaa. Me tehdään Jusukokkaa, millä se ei ole tullut pitkään aikaan. Jonnet ei muista, kun Jusukokkaa oli juttu. Se oli sitä laatukontenttia. Meillä on täällä jääkaapissa, täällä on Burger King kuitti numero 69. Ja siinä on toinen Burger King kuitti, joka on numero 69. Täällä on Santtu. Kaunista, kaunista. Onko pokerinaama Olavi? Onko pokerinaama? Häntä heiluu, mutta pokerinaama. Häntä heiluu, pokerinaama Olavi. Mitä vittua? Olavi, mitä vittua? Mitä? Mitä? Hökäle on oppinut laulamaan ja se pitää koko ajan tommasta ääntä. Koska se on nyt tosi siistiä laulaa, kun se on oppinut sen kerran. Mutta mä lähden kauppaan ja sua ei Olavi oteta mukaan, koska sä kävit jo päivälenkillä. Ja mä en jaksa raahata sua sinne. Onpa se surullisen näköinen puudeli. Haluatko sä Olavi namin? Millainen nami me annetaan sulle? Haluatko sä namin? Olavi, haluatko sä nami? Nää on tämmösiä jännän näköisiä. Mitä vittua tossa on? Mutta täällä on tämmösiä jännän näköisiä nameja. Olavi, istu. Istu. Pylly maahan. Olavi, istu. Hyvä. Hyvä poika. Eikö sä tykkää niistä? Mä nyt tiputtelen niitä lattialle. Vittu sä oot... Ei vittu, meillä on puuhapeten lakki. Mä en edes tiennyt. Tähän on siistiä. Me voidaan laittaa tänne näin puuhapetelakki. Look, we have puuhapetelakki. Ok, mut katsotaan löytääks Olavi noin naksut tosta lattialta sillä välin, kun mä käyn kaupassa. Siellä on Olavi sun naksut, sä tiputit ne siihen lattialle. Ootko vähän yksinkertainen koira? Täällä on ihan vitun kylmä. Oispa jo auto, mutta onneksi kauppaan on vaan joku 300 metriä. Mä käyn täältä joka päivä hakemassa jonkun Patserin sinisen levyn ja pussin siipsejä. Et ei kai siinä. Ja EIS:ssä. Oli vittuna väkeä, niin ei kuvattu. Mutta täällä oli eilen hiiri tässä kolossa. Miksi tässä asfaltissa on kolmissa on hiiri? En tiiä. Siinä on hyvä polkupyörä. Oho, sit saisi 15 senttiä. Vai saisiko, onks tässä pantti? On. Kattokaa nyt. Täältä näin tulkaa rikastumaan. Kattokaa, kuka ottaa täällä ihan innoissaan. Hei Olavi! Hei! Sano moi! Häh? Tuu tänne. Ho. Niin. Ootko sä vähän kallu? Oispa kameran jalka. Ihan oikeesti. Oispa kamera, mihin sais jalka. No pian on, toivottavasti. Tänään me tehdään Jusu Bravuuria. Meillä on totta kai ES Energy Drink. Koska miksei. Sitten meillä on... Siellä ei ollut missään muussa paketissa sikanauhojautelihaa. Ja mä en nähnyt tämmöstä pakettia ennen. Tää on jännä. Tää on tosi jännä. Koska tota... Ja mä tiedän, että näyttää siltä, että tämmöisessä paketissa olisi jotain ponttukarkkia tai jotain, mutta eikä siinä. Sitten meillä on sipulia ja meillä on toivottavasti tuolla noin jotain muutakin, koska jauheliha sipulilla ei kuulosta kauhean hyvältä. Tää on nyt semmonen Mr. Tuomo kokkivideo, paitsi että Mr. Tuomon ruoat on hyvää. Meillä on beruns. Lihaliemi kuutiot. Oho, meillä kaatu kaikki suolat lattialle. No, asialle ei voi mitään. Tässä kohtaa videota kuuluu vaan ihan vitun kovaa perunapussin rapustelua, joten mä duppaan tähän jälkikäteen. Meillä oli semmonen opettaja, joka oli mennyt naimisiin maahanmuuttajien kanssa. Ja sen sukunimi oli McGulli. Mä en ymmärrä, miksi nämä perunat on mustia,
Mä sanoisin, että valkoiset on yleensä parempia kuin mustat, mutta niin ehkä ne maistuu hyvältä, en mä tiedä. Siinä on kuitenkin joku dinosaurus siinä pussukassa. Miksi tässä pussukassa on dinosaurus? Mä en tiedä. Mut siinä on dinosaurus. Dinosaurus perunoita! Jee! Kato, ES toimii mun kuvaustelineenä. Tähän on vitun siisti. Nyt ES ja lihaliemikuutiot toimii mun kuvaustelineenä. Nyt me lähdetään leikkaamaan näitä perunoita! Täältä näkyy, nää on sisältä oikein värisiä. Noista voisi ottaa noin kuorekki helvettiin, mutta me ei oteta. Tässä jusukokkaassa ei heitellä niin paljon asioita. Todennäköisesti me vielä heitellään jotain asioita. Mutta kun vanha jusukokkaan idea oli vaan se, että siinä heiteltiin asioita. Ja sit kerran mun rippikoulussa joku tyttö sanoi, että jusukokkaa videot on hauskoja, ettei niitä lisää. Niin sit mä tein joku 200 jaksoa. Se oli aika paska idea, ne ei ollut enää hauskoja. Koska mä vaan heittelin niissä asioita! Täältä näin. Gourmet ateria. Perunat leikattu. Milloin OnePlus sponsoroi mua? Mä kuvaan mun videot kaikki niiden puhelimella. Sitten me otetaan tämä paistinpannu, joka on nähnyt parempiakin päiviä. Se on vähän lommolla tuolta sivusta, mutta ei se haittaa. Nyt meni luikauksella, otetaan täältä tämä. Näin. Hui. Ja laitetaan sinne jauhelihaa. Mä oon kyllä ihan vitun taikuri ton kameran kanssa ihan oikeesti. Vittu mä oon taikuri. Nää kaikki kameraständit mitä mä oon keksinyt. Jalkkaas kun mä saan oikein kameran. Mun olisi pitänyt ostaa se jo aikoja sitten, mutta mä oon vähän pihi. Mä luulen, että mä luikautin tuonne soppaan liikaa vettä, mutta niin mä teen aina, niin se ei haittaa. Lämpiääks toi levy mukaan oikeesti nopeammin, jos se laittaa isommalle numerolle? Koska eikö siinä olisi järkeä, että se lämpiää aina samalla vauhdilla, mutta vaan eri lämpötiloihin? Vai antaako se sille enemmän tehoa sitten? Voiko joku selittää, miten hellat toimii? No niin, alkaisi jo sihiseen, saatana. Sihise! Joo, tää näyttää tää jauheliha ihan normaalit täällä. Tää on mennyt vanhaks. Eiku valmistuspäivä, no. Ei mitään. Se lehmänauta on tapettu joskus tän kuun alussa. Sillä välin kun me odotetaan, että meidän bravuuri jauheliha lähtee suhisemaan. Mä en tiedä missä vaiheessa siihen oikeesti laittaa ne mausteet. Vai onko sillä väliä, koska mä en osaa tämmösiä juttuja. Mut nyt me luikautetaan sinne niin suotanasti. Kato, täällä on tämmönen valmis jauhelihamauste. Mister Tuomo olisi ylpeä. Ja sit mä aina joko laitan liian vähän maustetta. Tai liian paljon. Mieluummin mä laitan liian vähän. Noniin, nyt kun se jauheliha alkaa siinä tiriseen, me leikataan yksi sipuli. Näiti ei ikinä tykännyt sipulista. Näiti, no, se ei varmaan vieläkään tykkää sipulista. Se ei varmaan muuttu. Ja mä en voi ymmärtää, miten ihminen ei voi tykkää sipulista. Ja sitten vaan tunkee vittu maissia kaikkea ruokaa sipulin sijasta. Mä en tykkää yhtään maissista, niin se on aika 0-5. Kun se on sama asia. Sama asia. Ei vittu ole. Sitten täällä on tämmöset kaupasta ostetut helvetin hienot lasit. Me laitetaan ne päähän, niin nyt sipulit ei enää sädi. Ja me mennään vitun lujaa. Tää on tosi tylsä veitsi, mutta kuole sipuli, kohta mä tökkään itteni sormeen. Mut voin sanoa, että kannattaa ostaa nää keklasit, ne on suojattu sipulilta, toimii tosi hyvin, ei sädi sipulit silmissä. Mulla antoi kokki semmosen ohjeen, että nää pitäis leikata vitun nopeasti, niin sit ne ei kerkiä sätimään. Mutta mä oon vähän hidas. Monellakin eri tasolla, niin se ei tule onnistumaan. Mut mä tykkään sipulista. Sipuli on hyvä. Vittu, okei. Okay. Ei ollutkaan sipulin kestävä. Ai saatana. False advertising. Ai saatana. Mulla olisi ne isommat lasit, ne varmaan auttais paremmin, mutta ne ei näytä yhtä swagelta. Siitä saa kyllä hyvän pikkukuva, jos mä vaan itken tämmöset lasit päällä. Ai saatana. Jos jaksais ottaa tuolta kunnon veitsen, eikä tämmöstä pientä vitun
tylsää, niin tää varmaan onnistuisi paremmin, eikä sätis niin vitusti, mutta olisiko siinä mitään hauskaa? Mä kelasin hetken, että miksi vitussa mun jauheliha näyttää niin punertavalta, mutta sit mä muistin, että mulla on punaiset lasit päässä. Mä voin kertoa teille sellaisen hauskan tarinan, että silloin kun mä ekaa kertaa tein jauhelihakeittoa, niin mä en tajunnut, että noi pitää paistaa noi jauhelihat, ehkä mä laitoin ne vaan tonne kiehuun ja en antanut kiehuun niin. En antanut niiden kiehu, kunnes ne on kypsiä. Ja sit mä vedin raakaa lihaa. Se oli kyllä aika hyvää dough. Sitten me otetaan täältä näin pakkaset tämmönen pakettikeittojuureksi ja... Joo. Pakettikeittojuureksi. Rikotaan se paloi. Paska kasa! Saatana! Haisa paska! Ai saatana, toi sattuu käteen. Noniin! Luikauksella sinne niin kastiksiä. Me laitetaan tää koko vitun pussi ihan sama, ei kiinnosta. Meillä alkaa kohta, oho tännekin meni joku vitun porkkana. Meillä alkaa kohta olemaan nämä valmiita. Näin, me isketään sinne 2 jauhelihakuutiota, koska mä nyt vaan päätin niin, eikö se ollut 1 litraa? Nää on kyllä jotain ekstra isoja, mutta maistuupahan sitten ekstra paljon. Ja tää on varmaan just se kohta, missä mä aina kusentan ja laitan, teen siitä liian mausteista. Me aukee. Hei. Bro. Vittu. Noniin. Ai että. Tää on yhdellä kädellä tosi helppoa. Kattokaa nyt. Kattokaa nyt mikä gurmee tämmönen. Mä kerran söin tämmösen. Silloin kun mä olin pikkujusu vielä. Niin mä vaan vedin kokonaisen tommosen. Niinku lihaliemikuution. Ei niinku siinä mitään. Mä tehtiin se kaverin kanssa. Se oli läppä. Mutta mun kaverilla oli niinku. Silloin oli sen koti. Ja sit siitä kodista oli semmonen tie, joku 2 kilsaa järvenrantaan. Ja siellä oli mökki. Ja me syötiin ne siellä mökissä. Ja sinne mökkiin ei tullut vettä. Ja ne on aavistuksen suolasia. Joten me käveltiin se 2 kilometriä takaisin sen kämppään juomaan vettä. Mikä oli tosi... Se oli tosi nice se. Napin maku suussa se oli. Meidän jauhelihamme on valmista. Niin kuin Pasi Viheraho sanoisi. Kuumottaa, että toi vesi tulee tuolta yli. Vau, wow, pistetään sipulia tonne. Ja tää on yksi mun lempikohdista, koska sipuli tuoksuu tosi hyvältä, kun se suhisee tossa. Ja sitten se muuttuu sellaiseksi kivan keltaiseksi. Te tiedät. Siis mun äiti on varmaan ainoa ihminen, joka ei tykkää sipulista. Mitä sipuli? Sipuli on niin vitu chilli. Sipuli on vaan niin chilli, tiettekö? Tykkäättekö, että tässä on 1 ketsuppipullo pöydällä ja 1 jääkaapissa? Katsokaa, miten futuristinen mikro mulla. Tää vittu kellonkin, saatana. Makso 100 sen. Tää on 100 sen kello. Eikö se ole periaatteessa 100 sen kello? Eikö periaatteessa Gromi oo 2 tonnin kello? Koska sekin näyttää kellonaja. Vau, wow, meillä on keittoa! Vau, wow, namskutinam. Ja sillä välin, kun toi jäähtyy, mä en oo käynnistänyt Gromia varmaan kuukauteen, okei? Okay? Yli kuukauteen. Ja ulkona on pakkasta. Siellä on joku 5 astetta pakkasta. Niin me käydään kokeilemaan, miten se käynnistyy. Alkaa ostaa se pois. Kaikki kyselee aina sitä, mutta kukaan ei osta sitä pois. Siinä se on. Yleensä kesällä lähtee ihan nätisti 1:llä käyntiin. Tänään sitä ei oo nyt laitettu päälle. Tosiaan kuukauteen. Näin. Ai saatana. Se on kaunis. Annetaan se käydä hetki. Tähän on vaihdettu öljyt. Nollakin. Se on legit 0 kilsaa. Mä en oo ajanut sillä öljynvaihtoon jälkeen. On se kaunis. Oikeesti vähän harmittaa luopua näin hienosta pyörästä. Jos olisi varaa ostaa auto myymättä tätä, niin mä kyllä oikeesti ehdottomasti pitäisin tätä. Mennäänkö me Olavi maistelemaan keittoa? Tuuks sä Jusunkaan? Keittoo! Halo. Olavi.exe stopped working. Halo! Olavi! Okei, noni. Huhhuh. Mitä vittu?
Tuo Olavi. No niin Olavi, kun sä teit kaikki työt tossa, tai ainakin suurimman osan töistä, kun me kokattiin, niin sä saat maistaa eka. Isi puhaltaa sen sulle. Istu. Olavi, istu. Hyvä poika. Hienosti istuttu. Ootko sä hyvä poika? No miltä maistuu? Let's taste our selves. Ihan